Tervetuloa aurinkoenergia-osioon, jossa nyt käsittelemme aurinkoenergian passiivista hyödyntämistä. Eli kaikessa yksinkertaisuudessaan aurinkoenergian passiivinen hyödyntäminen tapahtuu suoraan ilman erillisiä laitteita. Eli lähinnä sitten rakenteellisin ratkaisuin ja rakennuksen sijoittelulla ja muilla vastaavilla tekijöillä. Eli siinä ajatuksena on, että hyödynnetään mahdollisimman tehokkaasti auringonvaloa sekä lämpöä. Eli jos ensimmäisenä tarkastellaan valaistusta, niin yksinkertaisimmillaan tätä aurinkoenergiaa voidaan passiivisesti hyödyntää päivänvalona keinovalon sijaan. Ja jos mietitään sisätilojen luonnonvalo-olosuhteita, niin niillä on ensinnäkin merkitystä asumisviihtyvyyteen ja myös sitten esimerkiksi työn tuottavuuteen. Eli avaintekijänä tässä on riittävä ikkunapinta-ala tilojen käyttötarkoituksen mukaan. Eli mitä vähemmän meillä on tätä ikkunapinta-alaa rakennuksessa, niin sitä enemmän me tarvitsemme sitten sähkövalaistusta. Eli huolehditaan siitä riittävästä valon määrästä tilan käytön mukaan. Koska sähkövalaistuksella ei lähtökohtaisesti voida täysin korvata luonnonvaloa. Eli luonnonvalo on asuinympäristön kannalta laadukkaampaa. Jos mietitään lämmityksen näkökulmasta, niin passiivinen hyödyntäminen tarkoittaa tätä auringon lämpösäteilyn käyttämistä kiinteistön energiankulutuksen pienentämiseen ilman mitään teknisiä järjestelmiä. Ja jos katsotaan, että miten passiivista aurinkoenergiaa voidaan hyödyntää, niin aivan kuten valokin, niin ikkunoista tuleva suora auringonsäteily voidaan hyödyntää tilojen lämmitystarpeen pienentämisessä, tai sitten voidaan käyttää esimerkiksi puskurivyöhykkeitä etelänpuoleisella julkisivulla tilojen lämmitystarpeen pienentämiseksi, tai sitten ihan aurinkosäteilyn hyödyntämistä ulkoilman esilämmitykseen, esimerkiksi ilmanvaihdossa. Ja kuten alussa mainitsin, niin rakenteet on ne merkittävä tekijä, joilla tätä hyödyntämistä voidaan edesauttaa. Eli erityyppiset rakenneratkaisut on keino, jolla tehostetaan sitten sekä valon että lämmön hyödyntämistä. Ja pääasiallinen tarkoitus on kerätä lämpöä mahdollisimman paljon auringosta silloin, kun lämmitystarvetta on, hyödyntää luonnonvaloa ympäri vuoden sekä luonnollisesti vähentää rakennuksen lämpöhäviöitä, jotta voidaan maksimoida tämä passiivinen hyödyntäminen. Mihin sitten meidän tulisi kiinnittää huomiota? Ensimmäisenä voidaan ajatella rakennuksen sijoittamista ja suuntaamista tontilla. Eli tärkeää olisi, että rakennus on tuulelta suojassa, eli tuuli ei pääse viilentämään rakennusta. Ja suuntaus suoraan etelään niin, että siellä ei tule varjostuksia puista tai muista rakennuksista, jotta voidaan sitten optimoida tämä hyödyntäminen. Toki tämä sitten nykyrakentamisessa riippuu myös pitkälti kaavamääräyksistä, eli miten talon saa tontille sijoittaa. Talon muoto on myös merkittävä tekijä, eli energiatehokkain talo on sellainen, jossa on selkeät muodot eikä ylimääräisiä kulmia, erkkereitä tai muita vastaavia ratkaisuja, joissa on sitten riskinä, että niiden nurkat ja liitokset
ovat sellaisia kohtia, mihin voi tulla kylmäsiltoja tai vuotokohtia, jos ne on toteutettu huonosti. Ja näin ollen sitten lisäävät energian kulutusta. Sen lisäksi ikkunoiden kokoon ja sijoitteluun tulisi kiinnittää huomiota, eli isot ikkunat etelän suuntaan, josta se aurinkoenergia on parhaiten hyödynnettävissä, ja sitten pienet ikkunat pohjoiseen, ja pienennetään sitä kautta ikkunoista tapahtuvaa lämpöhäviötä. Ja viimeisenä seikkana on sitten rakennusmateriaalit, eli eristys, jolla varmistetaan se, että lämpöhäviöt pysyvät mahdollisimman pienenä rakennuksen vaipan läpi, ja sitten, että rakennuksessa on lämpöä varaavia materiaaleja, joihin tätä auringon säteilyä ja sen tuottamaa lämpöä voidaan sitten varastoida ja hyödyntää lämmityksessä. Jos tarkastellaan ikkunoita, joilla on keskeisin merkitys passiivisen aurinkoenergian hyödyntämisessä, niin nimenomaan tämä etelään suuntaan oleva suuri ikkunapinta-ala on tehokas keino lämmitystarpeen pienentämisessä. Ja käytännössä jos puhutaan etelän suuntaan, niin optimaalinen suunta on suoraan etelään, mutta myös kaakko-lounasväli on ihan tuoton kannalta hyvä suuntaus myöskin. Se mitä ikkunoilta vaaditaan on hyvä lämmöneristävyys, eli puhutaan U-arvosta, sekä korkeaa G-arvoa. Ja G-arvo taas kuvaa auringonsäteilyn kokonaisläpäisykerrointa, eli kertoo sen, että kuinka suuri osa tähän ikkunaan tulevasta auringonsäteilystä tulee ikkunan läpi huonetilaa lämmittämään. Eli mitä suurempi tämä G-arvo on, niin sitä enemmän tätä auringonsäteilyä ikkunasta huonetilaan tulee. Eli tarvitaan korkea G-arvo ja pieni U-arvo. Eli jos meillä on ikkunat, joiden U-arvo eli lämmöneristävyys on huono, niin tilanne saattaa johtaa siihen, että kun kasvatamme tätä ikkunapinta-alaa, niin se itse asiassa kasvattaa kulutusta enemmän kuin mitä sitten auringosta hyötynä saadaan. Ja erityisen hyvin tämä passiivinen hyödyntäminen toteutuu pientaloissa. Ja jos katsotaan sitä perusajatusta tässä passiivisessa hyödyntämisessä, niin talvella, kun aurinko paistaa matalalta, niin säteet pääsevät tilaan ja lämmittävät tätä tilaa, eli varautuvat johonkin massaan ja sieltä lämpö vapautuu huonetiloihin. Ja sitten taas kesäaikana pyritään estämään tämä korkealta paistava auringon lämmitysvaikutus vaikkapa varjostavalla rakenteella tai muulla auringonsuojauksella, koska tällöinhän meillä ei ole tarvetta lämmittää tiloja, niin tällä sitten estetään se, että meidän ei tarvi käyttää jäähdytystä näiden tilojen lämpökuormien pienentämiseen. Eli päälähtökohta on se, että ikkunat sijoitetaan ja suunnataan sekä mitoitetaan rakennuksen energiatarpeen sekä haluttujen päivänvalo-olosuhteiden mukaan. Tässä on kuva puskurivyöhykkeestä, eli tällaista etelään suunnattua lasitettua tilaa on mahdollista sitten hyödyntää aurinkoenergian passiiviseen hyödyntämiseen. Ja tällaisia tiloja on erilaiset viherhuoneet, kuistit ja ehkä tutuimpana lasitetut parvekkeet. Näissä puskurivyöhykkeissä ajatuksena on se, että lämpötila näissä puskurivyöhykkeissä nousee aurinkonsäteilyn vuoksi ulkolämpötilaa korkeammalle, joka sitten luonnollisesti tarkoittaa sitä, että kun
Puskurivyöhykkeen lämpötila on ulkoilmaa lämpimämpi, niin vastaavasti rakennuksen sisätilan lämpötilaero on pienempi kuin mitä ulkoilmaan nähden, joten saadaan tällöin pienemmät lämpöhäviöt, mikä sitten tarkoittaa myös pienempää lämmitysenergian tarvetta. Se, mitä näissä täytyy ottaa erityisesti huomioon, on kesäaikaiset lämpökuormat, jotta ne eivät sitten pääse ylilämpenemään merkittävästi ja haittaa sitten kesäajan käyttöä käyttäjien näkökulmasta. Jos mietitään aurinkoenergian passiivista hyödyntämistä, niin tässä on esimerkki oululaisesta kaksikerroksisesta omakotitalosta, jossa on simuloitu saatavia säästöjä erityyppisillä ratkaisuilla. Eli täällä on esitelty julkisivun suuntaus kaakkoon, etelään ja lounaaseen, ja sitten on käytetty kahta eri niin kutsuttua aurinkoarkkitehtuuria, jossa pyritään maksimoimaan tämä passiivinen hyödyntäminen, eli suurin ikkunapinta-ala on suunnattu etelään sekä käytetään sitten ikkunoita, joissa on korkea G-arvo, ja näissä kohteissa säästö riippuu luonnollisesti kokonaisikkunapinta-alasta ja rakennuksen energiatehokkuustasosta, eli mitä energiatehokkaampi rakennus on kyseessä, niin sitä tehokkaammin saamme aurinkoenergiaa passiivisesti hyödynnettyä, ja tässä esitetyt prosenttiluvut ovat osuuksia tilojen lämmitystarpeesta. Eli tämä ensimmäinen aurinkoarkkitehtuurilla saavutettava vähennys, missä ikkunainen G-arvo on 0,50, vaihtelee ilmansuunnista riippuen 4 ja 24% välillä. Ja sitten taas, jos katsotaan tuota viimeistä saraketta, missä on mahdollista tulevaisuuden aurinkoarkkitehtuuria, eli käytetään entistä säteilyä läpäisevempiä ikkunoita ja suunnitellaan rakenteet mahdollisimman hyvin passiivista hyödyntämistä silmällä pitäen, niin päästään 8-26%, eli kohtuullisen merkittäviä prosenttiosuuksia Oulunkin tasolla voidaan säästää lämmityskuluissa passiivista aurinkoenergiaa hyödyntäen. Koska aurinko ja siitä tuleva lämpöenergia ei ole aina haluttua, niin täytyy myös tarkastella aurinkosuojausta, jolla voidaan välttää tilojen ylilämpeneminen lämmityskauden ulkopuolella. Eli lähtökohtaisesti pyritään estämään nimenomaan tämä kesäaikainen ylilämpeneminen, jotta ei aiheuteta jäähdytystarvetta, jota jouduttaisiin esimerkiksi sitten koneellisesti tiloja jäähdyttämään, jolloin sitten se saavutettu energiansäästö lämmityskuluissa osittain kuluisi sitten kesäajan jäähdytykseen. Eli tähän on erityyppisiä ratkaisuja, ja perusperiaate on, että näillä ratkaisuilla vaikutetaan siihen säteilyn määrään, joka tiloihin pääsee. Eli pääasiallinen tehtävä aurinkosuojauksella on estää aurinkosäteilyn vaikutus sisälosuhteisiin ja vähentää jäähdytystarvetta sekä myös tilojen käyttäjän näkökulmasta niin estää haitalliset heijastukset esimerkiksi työympäristössä. Aurinkosuojaukseen voidaan käyttää esimerkiksi erilaisia räystäitä,
ja lippoja, joilla sitten estetään tämä korkealta paistavan auringon lämpösäteily tilaan sekä haitalliset heijastukset. Eli nämä ovat yksi perinteisimmistä keinoista aurinkosuojaukseen ja yksinkertainen yleensä toteuttaa rakennusvaiheessa. Sen lisäksi voidaan käyttää erityyppisiä kaihtimia. Ja siinä on hyvä huomioida, että aurinkosuojauksessa tämä kaihdin toimii parhaiten, mitä uloimpana se sijaitsee ikkunassa. Eli jos kaihdin on jo huonetilan puolella, niin silloin se toimii lähinnä häikäisysuojana, koska silloinhan se auringon lämpösäteily on jo päässyt tänne huonetilaan asti. Eli pyritään pitämään mahdollisimman lähellä sitä ulointa ruutua, jotta minimoidaan se lämpösäteilyn määrä huonetiloihin. Sen lisäksi voidaan käyttää ikkunan ulkopuolisia kaihtimia. Eli vasemmassa kuvassa näette tuossa ylimmässä kerroksessa tuollaiset valoa läpäisemättömät kaihtimet, mitkä sitten sen lisäksi, että pienentävät tätä tiloihin tulevaa lämpökuormaa, niin myös auttavat hallitsemaan tilan valaistusolosuhteita. Eli tila saadaan tarpeen mukaan vaikka pimennettyä. Ja oikealla olevassa kuvassa näkyy tällaisia perinteisiä ikkunaluukkuja, jotka sulkemalla voidaan sitten estää auringonsäteily ja sekä tarjota tilan käyttäjille näkösuojaa ulkopuolelta nähden. Sen lisäksi meillä voi olla manuaalisesti ja automaattisesti säädettävää aurinkosuojausta, jolla voidaan sitten eri ajankohdilla torjua sitä eri kulmista lankeavaa haitallista auringon säteilyä. Eli tässäkin kuvassa toimistorakennuksen seinässä on tuollainen metalliverkko, joka säätyy automaattisesti auringonpaisteen mukaan ja pyrkii estämään sen haitallisen säteilyn. Sen lisäksi voidaan käyttää aurinkosuojausta, joka perustuu kalvoon tai sitten lasinominaisuuksiin, mutta niissä on se huono puoli, että jos mietitään passiivista hyödyntämistä, niin ne pienentävät myös sitä sisään tulevaa kokonaissäteilyä sitten lämmityskaudellakin, jolloin se auringon lämpösäteily haluttaisiin nimenomaan sinne tilaan pienentämään sitä lämmitystarvetta. Toki toimistorakennuksissa, kuten tässäkin esimerkissä, tilanne on sellainen, että siellä harvemmin tarvitsee auringon passiivista säteilyä hyödyntää, koska tiloissa on paljon ihmisiä ja laitteita, joista tulee lämpökuormaa, niin silloin näissä ratkaisuissa nämä lasin ominaisuudet tai kalvot toimivat sitten paremmin, mutta pientalokokoluokassa, jossa se lämpösäteilymäärä halutaan maksimoida, niin tulisi ensisijaisesti käyttää muita vaihtoehtoja. Ja yhtenä keinona vielä voidaan ajatella sisälämpötilojen hallintaa myös tilojen sijoittelulla. Eli sijoitetaan ne tilat pohjoispuolelle rakennusta, jossa voidaan käyttää matalampia lämpötiloja, esimerkiksi makuuhuoneet, jossa matalampi lämpötila takaa paremman unen laadun, ja sitten tänne etelän puolelle, mihin sitä säteilyä tulee, niin sijoitettaisiin sitten tällaiset yhteiset tilat, joissa vietetään sitten aikaa enemmänkin. Ja se, mitä tulee ottaa huomioon rakennuksessa, kun passiivista aurinkoenergiaa hyödynnetään, niin talon lämmitysjärjestelmän tulisi reagoida nopeasti muutoksiin, koska kuitenkin asumistottumukset
sekä asukkaiden määrä ja sähkölaitteiden määrä vaihtelee, niin silloin lämpökuormat eivät ole tasaisia. Eli silloin tarvitaan ohjausta sekä lämmitys- että jäähdytysjärjestelmiin, jotta ne toimivat optimaalisesti. Ja ennen kaikkea tärkeää on, että tällaisen rakennuksen suunnittelussa tehdään suunnitteluyhteistyötä osaavien suunnittelijoiden kesken, jotta saadaan paras mahdollinen lopputulos. Kiitän tässä kohtaa mielenkiinnosta ja toivotan teidät tervetulleeksi seuraaviin osioihin.